Sepelvaltimon pallolaajennus. Sepelvaltimon pallolaajennus on sepelvaltimotaudin yleisin kajoava hoitomuoto. Pallolaajennuksia tehdään sekä elektiivisesti että päivystyksellisesti sydäninfarktin hoitomuotona. Toimenpide tehdään paikallispuudutuksessa joko rannevaltimon tai nivusvaltimon kautta. Toimenpide voidaan tehdä myös sepelvaltimoiden diagnostisen varjoainekuvauksen yhteydessä, mikäli tutkimuksen aikana huomataan potilaan oireita selittäviä ahtaumia. Pallolaajennus avaa sepelvaltimossa olevan tukoksen ja päästää näin veren virtaamaan sydänlihakseen. Valtaosa toimenpiteistä tehdään sepelvaltimotautikohtauksen yhteydessä. Pallolaajennuksella voidaan hoitaa yleensä kerrallaan 1-3 suonta ja toimenpiteen voi tarvittaessa tehdä uudelleen. Joissakin tilanteissa pallolaajennus tehdään ohitusleikkauksen sijasta, mikäli leikkaukseen liittyy heikon yleiskunnon tai muiden sairauksien vuoksi suuria riskejä. Ja tässä näkyvillä tutkimuksia ennen toimenpidettä. Valmistelut sairaalassa. Potilaalle kerrotaan toimenpiteen kulku. Hänelle laitetaan perifeerinen kanyyli vasempaan käteen. Potilaalle annetaan rauhoittavaa lääkitystä tarpeen mukaan. Pistopaikka puudutetaan ihonalaiskudokseen ja ihon annettavalla lidokainilla. Kipulääkettä voidaan antaa myös suonen kautta. Suonitoimenpiteiden yhteydessä potilaalla tulee olla käytössä asetyylisalicylihappo. Verihiutaleiden sakkautumisen vähentämiseen ja valtimon sisäisten hyytymien estoon käytetään klopidogreeliä, kauppanimellä Plavix. Tätä lääkettä annetaan toimenpiteen yhteydessä tai toimenpidettä edeltävänä iltana. Klopidogreelia annetaan tavallisesti niin sanotusti latausannoksena ja sekä 3-12 kuukauden ajan toimenpiteen jälkeen. Potilaan riskitekijät, toimenpiteen laatu, muut sairaudet sekä käytetty tukiverkko vaikuttavat klopidogreelin hoidon kestoon. Hyytymistekijöiden vaikutuksen vähentämiseen annetaan suoneen hepariinia. Pidemmän ja paremman ennustettavan vaikutuksen vuoksi käytetään hepariinin muunnettua versiota eli pienimolekyylistä hepariinia. Pallolaajennus tapahtuu kardiologisessa toimenpideyksikössä. Mikäli varjoainekuvaus tehdään sepelvaltimoiden tilan selvittämiseksi tai kiireettömän sepelvaltimotaudin vuoksi, potilas saapuu sydäntoimenpideyksikköön kutsuttuna päivänä. Jos varjoainekuvauksen syy on äkillinen sepelvaltimotaudin ilmeneminen, potilas on usein jo sydänvalvontaosastolla tai sairaalan päivystyksessä hoidossa. Tällöin hänet siirretään toimenpideyksikköön. Mikäli potilaalla on äkillinen rintakipu ja uhkaavan sydäninfarktin merkit EKG:ssä, hänet siirretään usein suoraan ambulanssista toimenpidehuoneeseen. Potilaan vointia seurataan toimenpiteen ajan EKG-elektrodien sekä verenpainemittarin avulla. Toimenpidevälineitä varten tarvitaan tarpeeksi väljä katetri. Sepelvaltimokuvauksessa käytetty katetri vaihdetaan ohjainkatetriin, jonka avulla saadaan riittävä tuki sepelvaltimon suuaukon seudulle. Johtovaijeri, niin sanotusti kara, uitetaan ohjainkatetrian myöten. Karan vieminen ahtaaman läpi on hyvin tärkeä osa toimenpiteen onnistumista. Pallokatetri on noin 150 senttiä pitkä ja noin 1-2 millin paksuinen, ja sen päässä on pitkänomainen laajennuspallo. Tämä laajennuspallo uitetaan ahtaaman kohdalle kuvaa hyödyntäen. Laajennuspallon ollessa sepelvaltimon ahtaaman kohdalla pallo laajennetaan keittosuolan ja varjoaineen seoksella korkeaan paineeseen. Pallo valitaan sepelvaltimon koon sekä ahtaaman pituuden perusteella. 30-60 sekunnin laajennus on yleensä riittävä. Potilas voi tuntea laajennuksen aikana ohimenevää puristavaa rintakipua sydänlihaksen hapenpuutteen vuoksi, koska laajennettu pallo tukkii suonen. Lopuksi pallo imetään tyhjäksi ja vedetään takaisin toimenpidekatetriin. Varjoaineen avulla tarkistetaan laajennuksen tulos. Tulos on usein riittämätön pelkällä suonen laajentamisella. Verkkoputken eli stentin asennus on tällöin aiheellista. Verkkoputken eli stentin asennus. Stentin asennus tapahtuu samalla tavalla kuin pallolaajennus. Sepelvaltimon ahtaaman kohdalle uitetaan laajennuspallon päällä oleva verkkoputki. Pallo laajennetaan, jolloin metallinen verkkoputki laajenee ja painautuu sepelvaltimon seinämää vasten. Tämän jälkeen pallo tyhjennetään ja vedetään takaisin toimenpidekatetriin. Verkkoputki jää paikoilleen. Tarkistus tapahtuu varjoaineruiskutuksella.
Toimenpide kestää 0,5 tunnista 2 tuntiin. Pallolaajennuksessa käytetyt välineet, ohjainkatetri, laajennuspallo sekä ohjainkara vedetään pois valtimosta. Suoneenmenokohdan sisäänvie ja holkki poistetaan ja verenvuodon hyydyttämiseksi pistopaikkaa painetaan. Jos pistopaikka on ollut nipusvaltimossa, toimenpiteen lopuksi voidaan asentaa sulkulaite. Sulkulaite sitoo valtimon pistoreiän päälle kollageenipaikan ja estää näin vuodon. Kollageenipaikka on keinotekoista sidekudos-valkuaisainetta. Valtimon pistopaikan sulkulaitteena voidaan käyttää myös lankaommelta. Mikäli pistopaikka on ollut ranteessa, pistokohta painetaan kiinni ranteeseen kiinnitettävällä painolaitteella. Nykyisin käytetyt verkkoputket voidaan viedä suoraan ahtaumakohtaan ilman esilaajentamista. Jotta ahtautumista ei tapahdu uudelleen, on kehitetty verkkoputkia, joiden pinnasta vapautuu suonen seinämään solujan kasvua hillitsevää lääkeainetta. Tämä on nimeltään lääkestentti. Potilaan on jäätävä sairaalahoitoon 1-7 vuorokauden ajaksi riippuen siitä, onko pallolaajennus tehty sydäninfarktin takia vai ei. Joissakin tapauksissa kotiutus voidaan tehdä jo toimenpidepäivänä. Valtimo on tehty pisto paranee noin viikon aikana. Potilaan on vältettävä kovaa fyysistä kuormitusta, saunomista sekä yli 5 kilon taakkojen nostamista muutaman päivän ajan vuotovaaran vuoksi. Pallolaajennuksen jälkeen autolla ei saa ajaa ensimmäisenä vuorokautena. Sydäninfarktipotilailla varoajat ovat pidempiä. Komplikaatioita. Punktiokohdan, nivusen tai ranteen verenpurkaamat ovat pallolaajennuksen tavallisimmat komplikaatiot. Valtimon ahtautuminen uudelleen on pallolaajennuksen ongelma. Noin 5–10% pallolaajennuksessa olleista potilaista kehittyy arpiahtaumaa. Mikäli hoidettavia suonia on useita, riski arpiahtaamalle on suurempi. Uusi ahtauma havaitaan tavallisimmin 6 tai viimeistään 12 kuukauden sisällä pallolaajennuksesta. Tällöin tutut rintakipuoireet palaavat, lääkäri tekee uuden varjoainekuvauksen ja arvioi tämän perusteella, kannattaako pallolaajennus uusia. Stenttitromboosissa suoni tukkeutuu stentin kohdalta äkillisen verihytymän vuoksi. Tämä on eri asia kuin arpiahtauma. Stenttitromboosi on harvinainen, mutta vakava tila, joka johtaa lähes aina sydäninfarktiin. Sitä ehkäistään ennalta verihiutaleiden kaksoisestolla eli asetyylisalicylihapon ja ADP-reseptorien salpaajan yhteiskäytöllä. Lopuksi. Yli 90% pallolaajennuksista onnistuu hyvin ja johtaa toivottuun tulokseen. Tukosta ei kuitenkaan aina saada avattua tai toimenpiteen aikana syntyy jokin komplikaatio. Tällaisissa tilanteissa voidaan joutua tekemään ohitusleikkaus. Ahtaumien täytyy sopia toimenpiteeseen kokonsa, rakenteensa sekä sijaintinsa puolesta. Mikäli ahtaumia on monessa suonessa sekä laajalla alueella, varmempi tulos saadaan tekemällä ohitusleikkaus. Potilaan yleiskunto sekä sairauden vaikeusaste ratkaisevat, jatketaanko pelkkää lääkehoitoa vai päädytäänkö kajoavaan hoitomuotoon. Kiitos.